Anna-Kaisa Hermonen ja Hermonen yönälkään, Timotea Mikkonen ja illan päätteeksi Timotee. Jari Sarasvuo ja minä ja Sarasvuo. Tämä ohjelma on K. Tervo ja minä olen Kari Tervo. Jari, sinä tuossa tallen mittaan talvella jossain vaiheessa erään ohjelmasi alussa menit polvillisia rukoilit ilmeisesti. Oliko tuo ele oikea vai oliko se pelkkää showta, talk showta? Sä et varmasti kysy hirveän tosissas, koska eihän kukaan siellä talk showssa nyt päätä uskoon tulla, mutta... Kyllä mä kysyn ihan tosissani, ihan tosissani. Ihan oikeasti kysyt tosissas. No, siinä oli semmoinen tausta, että edellisessä ohjelmassa mä olin purkanut kaunaani erääseen ihmiseen kutsumalla häntä anonyymisti laastariperseeksi. Ja se oli paitsi paha virhe, myöskin sosiaalisesti arka asia, koska sain näiltä naisilta aika paljon viestiä tästä ja pyysin itse asiassa anteeksi, mutta kuulemma siinäkin epäonnistuin välittämään nöyrän vaikutelman. Onko se sillä tavalla, että tollainen ele-teko, niin se on keino vaikuttaa tunteiden kautta saa katsojia lisää ja tehdä tämmöisiä tunneefektejä ohjelmaa? Se on keino tehdä viihdeohjelmaa, johon tietenkin kuuluu myös se, että yritetään vaikuttaa tunteisiin. No kuinka hyvin sä suunnittelet tällaisia tapahtumia jutun keskelle tai kuluessa ennakkoon? En juuri lainkaan. Saku yleensä kysyy, että mitä sä aiot sanoa alkujuonossa, ja mä sanon, että mä en tiedä. Mutta useimmiten sillä hetkellä, kun siihen kävelee, niin jotain tulee mieleen ja sitten mä sanon. Että niitä ei rakenneta ennakkoon? Niitä ei rakenneta ennakkoon, siellä ei ole teleprompteria. Mä en ennakkoon niitä kirjoita. Mä teen sitä ohjelmaa olemalla siinä sillä hetkellä niin vireessä, kun mä pystyn olemaan, aina en ole tietenkään. No Anna-Kaisa, sinä nyt sentään varmaan rakennat käsiksen, johon sä rakennat tällaisia huippukohtia. Kaikki käden liikkeet ja kaikki on rakennat. Kyllä. Ei. Sehän toimii aika hyvin. Teen. Mä oon just sitä tänään miettinyt tänään keskiviikkona, että mitä nyt sitten syksyllä tekisi tai elokuussa, että jättäisikö käsiksen kokonaan pois, koska se sitoo tietyllä tavalla, koska sitten juttu lähtee omille teille, niin kuin sunkin kanssa lähtee tänään Ivansuussa. En ajattele, mitä miettinyt, kun tartuin pääministeri Lipposta polvesta ja sitten nämä kevään tapahtumat huomioon ottaen, niin se oli ehkä ihan turha liike. No miten se sitten... Niin siitä ei ollut mitään hyötyä. Todella mitään hyötyä. Timotea, kuinka paljon televisiossa voidaan tällaisissa talk show-ohjelmissa, niin kuinka paljon siinä voidaan harhauttaa, pelata katsojien tunteilla ja tuolla tavalla? Kysy itseäsi. Tämä on haastattelu. Anna-Kaisa, tämä on haastatteluohjelma eikä mikään talk show. Sanoppa kuinka paljon. Joskus jossakin tilanteessa, mutta pitkässä juoksussa ei. Mä vastasin tähän samaan ajatusteemaan, jonka sä heitit tässä nyt näin hauskana vappuiltana esille, että jokaisella on vähän oma muotonsa. Mä lähden tietysti siitä, että mulla on tunti aikaa, mielenkiintoinen vieras. Mä yritän tehdä siitä keskustelusta sellaisen, että joku muukin haluaa kuunnella sitä keskustelua. Tietysti mulla on myöskin vaihtelevalla menestyksellä ja pitkällä juoksulla, niin tietysti yleisöhän se aina päättää, että olenko onnistunut tai onko siinä onnistuttu. Se on viihtymisestä, inhimillisestä kontaktista kysymys. Ja jos meillä on hauskaa, niin meillä on hauskaa. Joskus asiat on tietysti päällimmäisenä ja henkilön persoona vähän toissijaisena. Joskus on kuulivasti henkilö. Mutta mä mietin vaan sitä, että jos Jari siinä löpsähtää polvilleen ja on tällaisessa asennossa ja rukoilee, niin moni siihen suhtautuu kyllä vakavastikin, sillä ruudun toisella puolella. No, kyllä mä siis ihan vakavasti häpesin tätä mun edellistä tapausta, mutta siinä yhteydessä ei otettu erityisemmin niin kuin mihinkään muuhun osoitteeseen yhteyttä, vaan se oli eräänlainen teatraalinen keino pyytää anteeksi harkittomia sanoja, jotka suorassa lähetyksessä. Suomalaista miestä näkee niin harvoin polvilla, että sen takia se oli niin yllättävä tilanne ja sen takia se herätti. Mulla on teille testi. Mulla on teille kysymys. Mä sanon yhden asian ja myös katsojille sanon yhden asian. Talk-showta ja keskusteluohjelmaa ei voi erottaa, ne ovat kuin veteen piirretty viiva. Me olemme samalla janalla. Höpö. Hei, toi kyllä, mutta mä teen tämän testin teille nyt. Siis, hei. Mitä testaa? Teistä tunnistaa seuraavan tekstin. Hän on todellinen mediapersona, jolla on ainutkertainen kyky puhua suoraan ihmisille, saada sanomansa perille, herättää tunteita ja saada ihmiset ajattelemaan tapahtujien ihmisten ja asioiden yhteyttä. Yhden teistä pitäisi tunnistaa. Iiro Viinanen varmaan. Täällä rupesi nauramaan. Ei niinkään vaatimaton nauru muuten. Tämä on suoraa tekstiä sinun omasta esitteestäsi. Että sinä olet tällainen. Tai esittelystä. Sinä olet tällainen. Näin on sanottu. Näin on sanottu. Näin on sanottu. Sä olet itse sanonut, että sä olet tällainen suuri persoona. Näin on sanottu.
TTV-mainososasto. Ihan samalla tavalla niin kuin kaikista Tuire Mikkonen. muistakin. Okei. Ei ole. Tuirelle kaikki kunnia. Kuinka tärkeää siis sä haluat antaa itsestäsi julkisuuteen hyvän kuvan, eikö niin? Julkisuus on sulle hirveän Ei se tärkeää, julkisuus on, mutta työ on. ja positiivinen. Mä oon Puhutaan elänyt julkisuudesta. julkisuuden kanssa tavalla tai toisella tehdessäni töitä kohtuullisen kauan. Ja se tarkoittaa myöskin suuren yleisön kanssa ollen siinä tekemisissä. Ei se sen kummempaa asiaa, kun jokainen hoitaa oman työnsä tai yrityksensä imagon tai Mutta se loukkaannut tehtävänsä. herkästi negatiivisista asioista ja negatiivisista no sanotaan niin, Tämmöisiä että tapauksia on ollut. juu ja ei. Minun pitää auttaa nyt, riippuu Timo. tilanteesta. Mä sanon näin, että Kari, et sä voi sanoa tuolla tavalla ja kategorioida, eli asettaa luokkaansa, koska esimerkiksi tämä sun ohjelmanimi, joka tällä TV1 nyt tulee tässä 19 jälkeen, on K-Tervo. Eli siinä käytetään sun persoonaa. Tähän vaan maailma on mennyt. Hyvä. On Pystytään- mutta syntisempiä puhutaan- tai vähemmän syntisempiä. Joo, Joo, ei mutta tässä pitkä tehdä aika siinä- kenestäkään niin. syntistä. Ei No, tässä tämä nyt on siitä ole kuvainnollinen. kysymys. Onko Mutta siinä siis- muuten jotain paikkansa pitämättä tuossa? Ei. Poika, onko? Mä kysyn sulta nyt. Onko? Onko? En minä sellaista väitä. Katsotaan 20 vuoden kuluttua, kumpi piti paikkansa. Anna-Kaisa, onko sillä Niin, tavalla? kato kun vappuna heitetään, niin silloin heitetään Joo. hauskaa. Se olikin hauska juttu. Joo. Anna-Kaisa, Tämä intro tähän. Niin on. Anna-Kaisa, kuinka Milloin tärkeää... saatat sen torven eteen? Sulle on tämä julkisuus. Mä tarkoitan sitä, että kun sä annat haastattelua, sä oot antanut paljon, kertonut itsestäsi kaiken. En ole. No, noin paljon on piilossa. Niin Ei koskaan puhu henkilökohtaisesti elämästä. Kuinka paljon se vaikuttaa Sä et osaa katsojalukuun? lukea Miten sä näitä naistenlehtiä yleisaikakausjulkaisuja. Mä sanon sulle yhden asian. Mä olen kertonut elämänfilosofioita, niin mä oon kertonut, millä tavalla on parantunut burnoutista, mutta henkilökohtaista intiimiä elämääni. Esimerkiksi olisinko onnellisempi naisen kanssa kuin miehen, vai onko elämään sekä elämisen kokeillut kautta? muuten? En ole kertonut. Eli tuo on täysin No, väärin. okei. Mutta sä olet kertonut paljon mä itsestäsi, eikö perustelen niin? Miksi sä teet näin? sen takia, että mulla on ohjelma, jonka nimi on Hermunen. On hyvä, että sitä mainostetaan ja nämä jutut on myös mainosta ohjelma. Paljonko lasket, että se nostaa katsojalukuja? Mun mielestäni katsojalukuja nostaa pelkästään se, mitä siellä puhutaan, mutta siihen pienen arvon antaa se, kuinka tunnettu se ihminen on, joka sitä tekee. Mutta ei tyhjästä voi ketään nostaa. Suomen kansa on ihan täynnä. Moni on eri Kauneusleikkauksestakin mieltä tuolla olet kertonut kotikatsomoissa juuri nyt. No jos mä pian 30 vuotta silmäisiä ja pidäpä säkin 30 vuotta, niin kyllä säkin leikkuutat. Kameramies voi ottaa lähikuvan, täältä on vähän otettu. Mutta eikö Siitä. siinä voi käydä sillä tavalla, jos puhutaan nyt vielä hetki tästä julkisuudesta, että sillä tavalla, että niin kuin lainaan sinua nyt, Jari, että siinä nousee kusi päähän, kun ei enää huomaa, mikä on totta ja mikä ei. Sä olet itse Jos se aikoo olla Kuukausiliitteessä ammatti, jos se aikoo olla... puhunut näin. Se, joka sanoo päinvastaista, valehtelee. Niin, Se on, näin sä oot sanonut. se noin Missä 1000 vaiheessa ihmistä, sä oot nyt? sehän on ihan selvä, että nyt ollaan tässä ureakefaloksen tyhjentämisvaiheessa. Et siinä vaiheessa, kun se rupesi sattumaan niin paljon, että nyt täytyy rupea miettimään, että mistä oikeasti on kysymys, niin sitten alkaa räpistellä tyhjentääkseen sitä päätään. Mutta jokainen ihminen, joka väittää, että TV-työtä tekee ihminen, joka ei olisi narsisti, se valehtelee. Niin, se on aivan totta. Pitää olla narsisti. Se on perusavu. No väitä Sinun sinä täytyy esimerkiksi. osata Niin. tehdä se Ja työssä. toinen viesti on Lähestyä se, ihmisiä. Jos sä olet kylmä kapakala, joka Timote ja rauhoitu, sun kohta tulee sun vuoro karusellissa. No hei, Niin mä jatkan hetken. No jatka hetki. Toinen havainto on se, että tämähän on työtä, jossa sen työn tuloksia jäsennetään se ihmisen kautta. Eikä kenenkään ego kestä sitä huomiota, mikä tästä tulee. Sitten täytyy vaan yrittää parantaa itsensä, tulla tolkkuihinsa. No miten tämä uskoon tuleminen, millä tavalla se parantaa sun työtäsi? Vihjaat sä nyt, että mä oon tullut uskoon sitä, mitä sä haluat sanoa. Ei, kun mulla on tää apulehti mukana täällä. Toi on yksi esimerkki siitä, miten ei julkisuutta voi hallita enää. Pirkko Jalovaara aikoinaan lähti poikansa häistä kesken, tullakseen yhteen mun showhun. Mä lupasin palauttaa ystävänpalveluksen. Hän kirjansa julkistamistilaisuuteen pyysi haastattelemaan itseään. Mä kävin haastattelemassa siellä. Ja yleiskiinnostuneena ihmisenä tietenkin kysyin hänen uskostaan. Ja nyt mä huomaan, että mä olen armosta tullut uskoa, mikä on mun mielestä ei millään pahalla. Toi on loukkaavaa. Millä tavalla se on loukkaavaa, koska tämähän takaa sulle kansikuvan, 1, 2, 3 sivua juttua. Ja mä olen käsittänyt, että sä oot lukenut tämän jutun ennakkoa. Kyllä, mutta en otsikoita, enkä tiennyt, että menee kanteen.
Ja korostin Otsikko on useita. suoraan tästä sun jutusta. Siis jotain... Ei, siis lukeehan Raamatussakin, ettei Jumala ole, mutta kun koko lause kuuluu, vain hullu sanoo, että Jumala, että se voi irrottaa lausetta siitä asiayhteydestä. Kun mä toistan toimittajalle useita kertoja, että A, en kuulu kirkkoon, B, en ole tullut uskoon. C, olen vain ylipäänsä kiinnostunut kaikista elämän ilmiöistä. Kyllähän sä tiedät, miten julkisuus pelaa, Saanko mä tiivistää? Kyllä, ja mä oon ollut hölmö mennessäni tähän. Sanon yhden asian tuosta. Mä myönnän, mä olin hölmö. Kerrankin Mutta mä en tää saa myy ihan saatanasti. Mutta onko siitä jotain haittaa sulle? On tietenkin, koska Miksi? mulla on 20 ihmistä töissä. Asiakkaat Mutta ei kysyy, usko missä se on mitään kysymys. häpeämistä on. Ei, paitsi silloin, kun esimerkiksi siitä raportoidaan siltä tavalla, että 1/3 työn sisällöstä tulee Raamatusta, mikä on ei millään pahalla, se on takapuolesta. No, hei. Mä sanon ihan tiivistää tähän julkisuuteen sen verran asiaa, että se on yksinkertainen asia julkisuuden käyttö, että mitä lehdet kirjoittaa. Jari on saanut jumalattoman paljon hyvää palstamillimetrejä. Minä olen saanut, Timotea on saanut aina väliin menee yli. Ja mulla oli se vaihe, että mä itkin aluksi. Seuraava vaihe oli se, että oli vielä alkava verbi, enkä sivistyneen naisena käytä sitä. Niin. Ja nyt mulle on ihan sama, koska mä teen työtäni, siihen kuuluu julkisuus, olen narsisti, pidän sen pokissa. Tästä julkisuuden... Sä annoit tuossa siitä, miten sä tutustuit vaimoosi, avovaimoosi, 95 alussa haastatteluun, että se tapahtui lenkkipolulla ja tässä vuoden lopussa, että se tapahtui kampaamossa. Kumpi versio on totta? Totuus on se, että tapahtui kampaamossa. Uskomatonta vappujournalismia. Ei, mutta miettikää nyt, millä tavalla käytetään julkisuutta. Sitten tämä esittelyvaihe... Miksi sä kerrot 2 eri tarinaa? Sen takia, että se oli siinä yhteydessä. Se istui siihen sen hetkiseen tilanteeseen. Kumpi tarina? Kummatkin on totta. Kumpikin on totta? Niin. Eihän ne voi olla totta kumpikin. No kyllä ne valitettavasti tästä tapauksessa samaa tarinaa. Kaikkihan perustuu hyviin tarinoihin. Perustuu hyviin tarinoihin. Ne on peräkkäisiä tapahtumia. Tähän mä olen tulossa. Hän kertoo loistavan tarinan, että hän tapasi ahdistetun naisen lenkkipolulla, koirien ahdistaman naisen, mutta sitten tulikin pelastaja ja se oli hänen tuleva avovaimonsa. Toinen oli, että hän tutustui kampaamossa. Älä käytä kallista aikaa, sä toistat samaa juttua. Katso, että kuulijat. Mä juoksin tällaiselle pienelle riiureissulle tämän ensimmäisen keikan jälkeen, jolloin tapahtui tämä koira-incidentti. Se ei tee sitä epätodeksi. Tosin mä myönnän, se on... No nyt, okei, nyt ruvetaan keskustelemaan. Sä oot selvästi tutustunut taustoihin. Pikkusen. Ei, mutta kuinka paljon siis, silloin kun tehdään talkshowta, niin kuinka paljon tämmöiset tarinat ovat tärkeitä? Mä oon kuule paljon rajumpi yleisön käsissä Totuudesta ei ole aina olen. väliä. Mä olen paljon rajumpi yleisön käsissä ja käsityksessä. Tarinat elää, se on aivan tosiasia. Ja ne niin kuin kantaa eteenpäin. Sitä tutkimus, jonka mukaan ihmisten imako kulkee 3 vuotta jäljessä siitä, mitä ne ovat. Ja minä olen huomannut sen kyllä. Mutta ei, tämä on valittu. Jos mä käyttäisin nyt vaihteeksi Anna minä sanon, Timo, anna minä sanon. Jos täällä joku valittaa tätä duunia, niin se on idiootti. Tämä on ihana duuni. Ja siinä tulee koko tämä röhelmä vappuserpentiini perässä. Huonoinen puolineen. Sitten on kiva tehdä. Se on ihana duuni. No niin, sun vuoro. Vähän varmaan putosin tässä kärryiltä välillä, mutta ainakaan se on sinänsä ihan tietysti oikeassa. Mutta mä sanon, että jo alusta saakka, että koko tämä perusta, senkin takia, miksi teistäkin joku toivon mukaan ihan hyvällä mielellä nauttii meidän seurasta. Tai mikä tahansa niistä, se on ihan sama. Näissä yritän. Sehän on ohjaajan taidosta kiinni, pystyykö hän saamaan sen kameran, johon minä puhun. Niin. Oliko sulla jotain asiaa? Oli. No niin, moi. Oot sä kohteliaasti isäntänä tämmönen? Selvä. Nyt, Kari. Me jatkamme tästä. No niin. Mä olin kerran samassa tilanteessa ja mä kutsuin takaisin. Moi. Ja se tulee takaisin, jos sä pyydät. Mutta mua jäi jälkikäteen, mua jäi harmittaa, että mulla ei ollut, niin, musta ei ollut miestä antaa miehen mennä. Eikö ollut? Ei ollut, mä kutsuin takaisin. Mutta meillä on tämmöinen... Mietin nyt, kuinka paljon Timotea menettää, kun se jää loppuohjelmasta pois. Se saa olla 10 minuuttia vähemmän. Sirkus Pasila ajettiin ulos 30 vuotta sitten ja se oli holkeri. Tämä ei ole Sirkus Pasila, etkä sitä ole holkeri. Mutta jotain kysyttävää vielä. Sulla ei ole mikrofonia. Sä kuulet mua ilman mikrofoniakin. Ei kun laita. Mulla on kysyttävää. Sä istut siihen alas. Haluatko, että mä vastaan niihin? Ole hyvä. No niin. Ole hyvä. Mielellään. Joo. Ole hyvä. Tää on ilmeisesti... Kari, tuohon minäkin päädyin. Se on harmittaa jälkikäteen, koska draama olisi toiminut paremmin. Tää on vakiotemppu. Tää on vakiotemppu.
Hei poika, Ja sinä mä olin täällä jo käännytät Sirkus itse. Pasilan aikana töissä. Silloin kun sä olit vielä... Taisi jäädä Sirkus Pasila päälle. Aivan, Hei, mutta mä sanon yhden asian. Okei. Rauhoita tilanne, Hyvä. koska katsojat ovat sitä mieltä, että ehkä meidän kaikkien pitäisi lopullisesti poistua. Ja se kannattaa miettiä. Saanko vastata siihen, Hyvä. mitä sä Mä en kysyt? syytä Hei, katsoja. nyt. Saanko? No kerro. Niin. Sanoin, että kaikki perustuu hyviin tarinoihin. Ja jos ihmiset pystyy kertomaan hauskoja, viehättäviä tarinoita tai tekemään showta, tämähän on puhtaasti showta. Tämä on nyt vastaus sun kysymykseen, mitä on talk show silloin, kun se on showta. Jos isännällä on huumorintajua, vieraalla on huumorintajua, tämä menee erittäin hyvin. Toivottavasti. Joo, no sen takiahan me tässä juuri istutaan. Sä et ole vielä tullut huumorintajusta kuuluisaksi, mutta tämän jälkeen sä tulee. Okei, mennään nyt teidän ohjelmiin. Teidän kaikkien ohjelmat ovat sellaisia kohteliaita ja ymmärtäväisiä ohjelmia tänä päivänä. Tällä hetkellä nimenomaan. Mutta sanotaan, Anna-Kaisa on aloittanut aika tiukkana, aggressiivisenakin haastattelijana, kun aloitti tekemään ohjelmia. Ja sinä varsinkin, Jari. Sä olit koviksen maineessa. Nyt sitten on tapahtunut jotain iso muutos. Miksi? Kuule, mä sanon yhden asian. Näitä Kari Tervoja on, kato, kanavat täynnä. Ja se, että jos joku ymmärtää, vähintään tämmöisen Mikkosen... Hei, voitteko te häipyä molemmat? Koska toi oli musta Anna hyvä mä sanon yhden kysymys. asian. Mä sanon todella vastaan siihen, koska mä haluan kelata ihmisten kanssa, analysoida asioita. Mä en edes ota sellaisia, että mä kello 11:30, ihmisten käydessä juuri kohtanut. Toivottavasti ei lähetys mutta sä oot tehnyt eri niin siellä aikoina. jumalaton Mekkala menossa. Niin Siellä täällä. analysoidaan. Se on sellaisen ohjelman paikka. Ja mikä itseisarvo on siinä, että sä lyöt tikarin suoraan rintaan? Mikä? Mä en tee yhteiskunnallisia ohjelmia niin kuin sinä osin teet. Tarkoitan tämmöisiä, että on poliitikkoja ja talouselämän suuria huijareita. Mä en viitti käyttää vaivaa. Ei ne vastaa koskaan. Niin, sä et haluaisi haastatella sellaisia ihmisiä. No, koska mä tiedän, että mä oon ollut taloustoimittaja. Ei ne vastaa kuitenkaan. Mutta miksi sä oot muuttanut tyylisi? Ei se on mä oon Miksi sä oot muuttanut. mennyt näin? Mä oon ihmisenä muuttunut. Kun tulet minun Nimenomaan, ikään tätä mä pikkuhiljaa, just niin ajattelin huomaat. kysyä. Mä oon ihmisenä muuttunut. Ahaa. Sun mielestä se on pehmistä, Sä olet mun mielestä se on muuttunut. kypsymistä. Entäs Jari? No, siinä on kaksi asiaa. Toinen on se, että se on sun harhakuvas. Koska Mun harhakuva? Se on kyllä, ja yleensä yleisön. Silloin kun me tehtiin Hyvin pahoin rumiin, niin jokainen kausi oli aina yleisön mielestä pehmeämpi kuin edeltäjänsä. Ja näin on jatkunut kaikki nämä 7 kautta. Minä ja Sarasvuossa sama asia, että kun siellä on joku esimerkiksi Jaska, sadomasolesbo, niin se on sitten niin kovaa, että muun muassa Anna-Kaisa haluaa, että koko ohjelma ja kaikki tuotantoyhtiö Broadcastersin ohjelmat lopetetaan televisiosta. Mutta hetken Tässä kuluttua... kuulitte taas väärän lausunnon, mutta ei viitti ruveta selvittämään mutta sitä, hetken mutta ei kuluttua turhaa ei aikaa. tässä. tulee uusi ohjelma ja siinä on toinen näkökulma, niin sitten ollaankin 168 tunnissa, että viikon mitassa ollaan sitä mieltä, että se on täydellisesti pehmentynyt. Nämä on tämmöisiä katsojan päässä syntyviä tunteita, että mehän muututaan ja tehdään kulloiseenkin tilanteeseen. Ollaan me katsojat tietysti katsottu niitä ohjelmia aikanaan. Jari, Ja... hei. Mä otan Mikä kuukausi itseisarvo on hyökkääminen? Ei olekaan, ei Sano olekaan. hyökkäävä Saanko mäkin Anna-Kaisa vastata helposti. samaan Joo, sano kysymykseen hyökkäävä. yhdellä kommentilla? Kyllä. Televisiostudio, niin kuin kollega tässä on sanonut, mun sanomani mukaan, ei ole mikään oikeusistuin. Täällä ei ole kuulusteltavana. Älä sitä sano Karille. Niin. Mä sanon nyt, tässä kun meitä on nyt vähän enemmänkin, tässä kohtuullisen pitkällä elämänkokemuksella lasketaan kaikki yhteen. Ois Tämä ei se ole minä mikään mukaan. oikeusistuin suuntaan eikä toiseen. Ja tämähän lähtee siitä, että joku haluaa seurata tätä keskustelua. Me emme tee tätä sen takia, että me haluamme pelkästään jutella keskenämme. Vaan tämähän tehdään tavalla tai toisella yleisölle. Kukin omalla tyylillä, niin Anna-Kaisa, Jari. Jokaisella Tuu, meillä on erilainen tuu. käsiala. Sulla on vähän terävämpi vielä. Kyllä se pehmenee sitten, kun sä pehmenet. Tai Ainakaan vasta, Itse ironia. Mä kutsun, Jokainen tekee omalla mä tyylillä. sanon se tällä tavalla ikävästi, että mä en kutsu kavereitani tänne. En mäkään yhtään kaveria kutsunut. Minä taas olen. Useita Silloin kun mä kertoja. olin, silloin, kun mä olin Enkä häpeä yhtään. En mä tarkoitakaan. ja kavereiden kanssa voi olla joskus hauskaakin. Kari, Hyviä hämmästyttävää on kavereita. se, että silloin kun mä olin niin sanotusti tiukendaalla, silloin mä haastattelin niin sanottuja kavereita. Tiukendaalla? Nyt ei. Ne on ihmisiä, jotka kertoo mielenkiintoisia asioita mun mielestäni. Joko omalta kohdaltaan tai yleisemmin. Mutta kyllä alamiehetkin voi Mutta kertoa ja naiset samalla. mä jaksan ihmetellä. Mä oon Edelleen. samaa mieltä, että yhteiskunnan epäkohdat pitää paljastaa. Hallituksen kyvyttömyys pitää paljastaa. Kaikki tämän tyyppiset asiat. Iiro Viinasen asemat, miten hän hankki sen muun. Mutta onko se niin kuin lähtökohta, että aina pitää lyödä kuin vierasta sikaa? Tämä on negaatioita täynnä tämä maailma. Hyvä. Sinäkin elät vaan kerran. Tämä hetki on sulla vaan Mistä sen kerran. tiedät? Ja katsojalle luoja kiitos. Anna-Kaisa, minkä takia sinun ohjelmasi on tärkeä? Sen takia, että mä haluan antaa toisen näkökulman, mitä valtavirta antaa. Mä oon puhunut hyvin paljon ihmisten sielullista kehittymistä, mutta en
uskontulosta, vaan sielullista kehittymistä, kypsymistä. Mä aika paljon niitä asioita, mitä itse olen kokenut, niin haen ei ystävieni, vaan jotka on kokenut samantyyppisiä asioita. Me olemme täällä vankeja. Timotea, miksi sinun ohjelmasi Onko se on muuten tärkeä? selvinnyt sulle? Timotea, miksi sinun ohjelmasi on tärkeä? En mä usko, että mun ohjelma on tärkeä. Mä uskon, että niillä keskusteluilla ja nimenomaan tietysti valtaosalta niillä ajatuksilla, joita vieraat, no tässä viimeisessäkin yhteydessä yhteen laskee, niin toista viikkoa pitkälti, jos kaiken tunnin minuutin laskisi yhteen, niin sillä on oma merkityksensä. Omana aikanaan se voi olla joskus jonkun sanominen, ajatuksen esille tuominen, silloin on oma merkityksensä. Silloin kun se mukavassa ilmapiirissä, se voi olla huvittava, joskus se voi olla ajatuksia antava, se voi olla syventävä, se joskus voi olla myöskin aiheuttaa, ei nyt välttämättä aggressioita, mutta aktivoitumista. Se voi olla vain yksinkertaisesti kivaa. Meillä oli Jarin kanssa pirun kivaa aikanaan. Hän oli Se riittää ohjelma. Ei, meillä oli kivaa, meilläkin oli kivaa ihan samalla tavalla. Adjektiivia. Niin tehän olette kaikki vierailu niinku ristiin rastiin. Mä löin niinku 3 kärpästä yhdellä iskulla. Minkä takia sinun ohjelmasi, tämä oli tietysti yllättävä kysymys, niin on sulle tärkeä? Koska tai yleensä sillä tärkeä? on paljon katsojia, siinä on paljon mainoksia. Ei sillä niin kauheasti ollut. No on siinä riittävästi. Enemmän kuin tällä ohjelmalla. Hieman enemmän, mutta se ei kerro ohjelmien arvosta mitään. Mainostelevisio oli vähän pettynyt siihen. Tauno Äijälä on näin julkisuudessa sanonut. Joo. Se on muuten nykyään MTV3 ollut jo pitkään. Ei se mitään. Olen pahoillani, että en yltänyt odotuksiin. Tein kaikkeni, mutta Mistä se johtuu? ai että sillä ei ollut enempää katsojia, koska Markus Kajo on niin paljon parempi. Eikö se ole riittävä syy? Ei, no, se kun mä kysynkin sitä sulta. Mä Ja vastasin. miksi se on näin? Joo. Kuinka kauan te haluatte? Aiotteko te jatkaa loputtomiin tätä ohjelmaa? Mä en tee 30 vuotta niin kuin Johnny Carson Jenkeissä, mutta ajattelin tehdä muutaman vuoden vielä kun ei tarvitse toista leikkausta, naama kestää pari vuotta, sitten ruvetaan tekemään dokumentteja. Sitten tullaan Yleisradio, kyllä. Vanhaan kotiin, jossa 18 vuotta on ollut. En aio tehdä, siis mä tiedän millainen on semmoinen tyyppi, joka kannetaan ulos studiosta. Me Nyt kaikki muuten ollaan. kannetaan liian vähän ulos studiosta. Minkälainen? Timotealta eikä tarvitse kantaa, Joo, hän lähtee ei. vapaaehtoisesti. Joo, ei. Niin mähän on ollut täällä ainoastaan 26 vuotta studiossa, 28 vuotta alalla. Niin. 29 No vuotta. kuinka kauan sinä aiot jatkaa? En mä siinä toistaiseksi mitään loppua näe. Ihmisen pitää elää ja syödä lämmintä ruokaa päivittäin. Katsojistahan se on kiinni, ennen nimenomaan kaikkea eihän se katsojista ole. mun mielestä. Mä oon yrittänyt Ja se, tässä koko ajan pysyy sanoa, että tämä ei ole egotrippi. Et pysy Tämä on täyspäisenä. ammattitaitoa, osaamista. Tää oli yllätys, tää oli Aivan. yllätys. On se kyllä kumpaakin. Tervo, opettele yksi pieni asia elämässä. No. Esimerkiksi. No. Nöyryys on semmoinen perusasia, mistä... Nyt Ja kun tulee sä hyvää pikkusen kamaa. mietit vähän muutakin kuin itseäsi, niin se auttaa huomattavasti eteenpäin. Ja sen takia se lähtee, totta kai sun täytyy osata persoonana ihan samalla tavalla kuin esiintyjä, kuka tahansa. Esiintyjähän me olemme omalla laillamme, paitsi että me esiinnymme omana itsenämme. Se, että televisiostudiossa vieraan mukaan tulo ja sen ohjelman muoto määrää sen, ettei siinä nyt omia asioita niin näin noin puhuta, niin se on toinen asia. Ei se mua ainakaan estä. Niin. Aika Voihan se pitää aika hauskaa. paljonhan esimerkiksi te kaikki puhutte myös omia asioita. Mun mielestäni Anna-Kaisa käyttää itseään, pistää peliin. No mut hyvänen. No sehän on koko homman nime. Tiedätkö mitä? Ja, mutta Tälle kerrot myös omia rakkaalle asioita. Yleisradiolle voisi sanoa taas kerran, se jota sä edustat tässä, että silloin kun ihmiset käy keskustelua keskenään, nehän puhuu omista asioistaan. Ja keskusteluohjelma on semmoinen, että siinä kummatkin on tasavertaisia. Mä tarkoitan muun muassa arvostelijoita. Ei se ole haastatteluohjelma. Sinäkin olet tehnyt keskusteluohjelmia tässä K-Tervon paikalla. Sulla on sekä haastatteluohjelmia että keskusteluohjelmia. Mutta keskusteluohjelma on semmoinen, että siinä on 2 tasavertaista mun mielestä. Se tyyppi, joka keskustelee sen vieraan kanssa siellä studiossa. Saanko kysyä yhden asian? Eikö se ole näin? Kysy vaan. Huomaatko semmoisen mielenkiintoisen ilmiön, että tätäkin ohjelmaa on mahdoton tehdä ilman, että sinä tempaudut mukaan. Opettele yksi asia, sinä olet tehnyt ja sähän väkisin halusit tai et, joudut persoonana mukaan. Ja Joka kerta, joka kerta. jos et sinä pysty Joka sitä kerta. estämään, niin kukaan naisesta syntynyt ei pysty sitä estämään. Ja siitä automaattisesti seuraa, että kun ihmiset havaitsee, että kyllä, minä tempaudun mukaan, mitä minä aion tehdä sen suhteen, kai se on sitten antautua ja tehdä niin hyvin kuin osaa. Ja sitten kun lopulta tuomio tulee, niin sitten poistutaan. Joo, ja kyllä mun mielestäni se on nimenomaan, Jari sanoi hirveän hyvin, että tietysti nyt naurat tässä, että se on sitä tietynlaista antautumista sillä tavalla, että siihen keskusteluun lähtee, että me ollaan vähän huonoja me suomalaiset keskustelemaan. Heti sanotaan, että se on narsisti ja se pyrkii esiin ja se itteensä No, pitää työntää. paikkansa. Se on hyvä, kun menee ratikkaan. Mä eilen tuli uimasta, niin se on jännä juttu.
Ensin nousi italialainen nuori pariskunta, kauhea polpotus, täyshiljaisuus ratikas. Sitten tuli juoppo, joka oli hirveästi, ei kun se oli toissapäivänä, koska ei vaan joka tapauksessa. Me emme osaa keskustella, mutta täyshiljaisuus kaikilla julkisilla paikoilla. Puhutaan, itsemme puhkii. Miten Anna-Kaisa sulle kävisi, jos kävisi niin kuin Steniukselle, että sinun ohjelmasi loppuisi? Yrsälle, mä tarkoitan, että Yrsä luopui julkisuudesta ja vallasta. Haluatko, että minä haluan säilyttää työpaikkani? Älä anna mun vastata. Kuule, se on ollut niin monta kertaa kuule huulilla. Onko? Siis minun ohjelmani on 5 vuoden aikana ollut 5-7 eri ohjelmapaikalla, noin 5-6 eri ohjelmapaikalla. Tervoa tulee tietääkseni tuossa 19 pintaa. Kyllä. Ei, mä oon taas opettanut enemmän ohjelmia kuin muuta aloin. Hei, haluatko vastauksen? Kyllä. Sun pitää mennä kysyä TV3-kanavan johdolta. Se ei kiinnosta suurta yleisöä. Se haluaa tietää, milloin se tulee ja tuleeko se tasan samaan aikaan ja voiko se katsoa siitä. Siinä on vastaus. Saisiko siitä puoli tuntia kasaan? Miksi Anna-Kaisa? Miksi hänen ohjelmapaikkansa on vaihtunut niin? Niin. Puoli tuntia. Revolveria. Se menee varmaan. Se menisi helposti. Tämä voi ottaa eri johtajia. Eri johtajilla on eri näkemys siihen. Mennään nyt yleensä kiinnostavampiin teemoihin. Saanko puuttua? Kysytään näin, kun on tämmöinen flirttailusta puhutaan vieraiden kanssa. Minä olen tässä nyt flirttailut teidän kanssa tämän 25 minuuttia. Kyllä, erityisesti Timotean kanssa. No ei. Ja miten te houkuttelette? Miten te saatte puhuttua ihmiset tällaisiin ohjelmiin? Mä en kerro, miten mä teidät houkuttelin tänne, mutta... Soittamalla, esittelemällä itteni ja selvittämällä tämmöistä teemaa ajattelin. Joo, niin, anteeksi. Joo, anteeksi. Soittamalla ja esittelemällä itseni ja että tämän tyyppistä teemaa, esimerkiksi ensimmäinen tänä keväänä oli pääministeri Lipponen, niin kerroin, että haluaisin puhua hänen kanssaan arvoista. Hetkinen, tämä on kuullut jo tämän ohjelman aikana kertaalleen. Niin. No miten sinä houkuttelet muita kuin kavereitas? Silloin kun ei ole kaverista kysymys. Tiedätkö, kun ne on kaikki jo kavereita. Sen jälkeen? No jos, vai ennakkoon jo? Ennakkoon ja sen jälkeen. Mutta jos sattuisi olemaan niin, että joku ei olisi kaveri, niin mä varmaan soittaisin. Ja lupaisin jotain semmoista puolivillasta, että tää on hyvä. Tää on hyvä juttu sulle. Ja osalla ihmistä ei tarvitse tätä lupausta tehdä, ne tulee kirkuen niin kuin meistä jokainen. Anna-Kaisa ei tullut. Mä mietin sitä, koska mun mielestäni ihan suoraan sanottuna mä sanon... Kuule, minä sanon. Mutta mitä sä lupaat? Ei kun anna Jari jatkaa nyt. Tää oli vaan sivuhuomautus. Mitä sä lupaat? Mä luon vaikutelman, jonka mukaan esimerkiksi ohjelmassa esiintyminen on rehellisempi tapa käsitellä oma julkisuuskuvansa kuin vaikkapa tällaisten haastatteluiden antaminen. Niin, Tämä on se slogani, se lähetys. Siinäkin se heittelee. Millä tavalla mitä sinä lupaat vieraillesi? En mä lupaa mitään. Mä pyydän ystävällisesti heidät vieraakseni ohjelmaan, jonka nimi on Illan päätteeksi Timoteaa. Ja sitten se sitten lähtee liikkeelle, jos on lähteäksi. Yleensä lähtee. Silloin kun teki alussa ohjelmaa, niin tietysti piti kertoa vähän enemmän, mutta nyt myöskin vieraaksi pyydettävillä oli julkisuuden henkilöitä tai muuten mielenkiintoisia ihmisiä. On käsitys minusta, eli he tietävät, mihin he joutuvat. Eli teemotusta hivenen selvitä, mutta mä en sinänsä lupaa yhtään mitään. Eikö Jari sitten luvannut sulle mitään, kun sä et mennyt? Ei, kun mun lupasin niin perkeleesti, lupasin. Siis olisin... Olisikohan mä vihdoinkin. Niin, mä sanon yhden asian. Sä et uskaltanut tulla. Mä sanon yhden asian. Koska kertaa sä olisit joutunut ikään kuin sellaiseen mittaan, jossa sä olisit tullut kertoa jotain itsestäsi. Hei, Anna-Kaisa Hermonen Anna-Kaisa ei uskaltanut. Ei uskalla. Sä sanoit, Jari, mä en uskalla. Miksi sinä uskalsit mennä hänen... Se ei pidä paikkaansa, vaan homman nimi on se, että Jarilla alkoi oma lähetys ja mulla oli alkamassa tammikuun alussa. Mä halusin tyhjentää Pajatson omassa lähetyksessä. Ja se onnistui musta hienosti. Oli kuolleena syntynyt idea, sitä paitsi mä sanoin hei jutu. Tämäkin on... Tämäkin on kuolleena syntynyt idea. Luulet sä, että katsoja kiinnostaa.